36. Jukolan viesti juostiin Vierumäen maastossa. Suomen urheiluopiston lähimaastoihin oli kerääntynyt kaiken kaikkiaan 8000 suunnistajaa tämän viikonlopun ajaksi. Eilen hän juoksi 380 Venla-joukkuetta ja tänään 930 miesjoukkuetta kerääntyi lähtöön. Edessä oli 7-osuuksinen vaativa Jukolan viesti, jolle pituutta kertoo. Numero ei kyllä tullut näkymään. Tämänvuotinen Jukolan viesti juostaan 3 kunnan alueella ja siinä viime vuoden sijoitusten perusteella ensimmäinen lähtörivi ja 10 parasta joukkuetta viime vuodelta. Nämä 3 kuntaa, joiden alueelle viesti tänä vuonna ulottui, olivat Iitti, Heinolan maalaiskunta ja myös Nastola pääsi tästä suuresta urheilutapahtumasta osalliseksi. Eduskunnan puhemies Paavo Pystynen huomasi hämmästyksekseen, että tuo valtava joukko pääsi karkaamaan ja näin lähtölaukaus kajahti, kun joukko oli jo häviämässä tuonne metsän uumeniin kohti K-pistettä. Nyt sitten ensimmäisen osuuden viestinviejät ovat jo etsimässä 8. rastia osuudeltaan. Ensimmäisen osuuden pituus on noin 13 kilometriä ja osuus on hyvin rankka. Sanotaankin, että tämä ensimmäinen osuus on tällä kertaa fyysisesti vaativin osa Jukolan viestiä. Tässä kiipeää kohti rastia, 8. rastia, kärjessä menevä joukkue, joka on norjalainen Sturla IF. Viestinviejänä on Harald Thun ja hän on nykäissyt jo melkoisen eron seuraavaan joukkueeseen. Näin Thun leimaa pimenevässä illassa ja suuntaa kulkunsa rotkon reunaa alaspäin. Ja päästyään sitten kanjonin pohjalle, hänellä on jälleen raskas taival rotkon toista reunaa ylöspäin, päästäkseen 9. rastille.
Tällä ensimmäisellä osuudella on nousua peräti 480 metriä ja se osaltaan kuvaa osuuden rankkuutta. Olosuhteet tämänvuotiselle Jukolalle ovat mitä parhaimmat. Poutasää, vaikka hiukan kylmä, mutta siitä varmasti kilpailijat pitävät. Aivan varmasti, ja tässä on Thun jo saapumassa 9. rastille. Vikkelästi hän leimaa ja kiirehtii pois rastin tuntumasta. Näin hän ei anna osviittaa rastin sijainnista kovin helposti muille, jotka taivaltavat vielä melkoisen kaukana rastilipusta. Ja sieltä on sitten saapumassa 9. rastille toinen joukkue, joka on Ukkelvuu OK. Ja siellä on Mikkel Ingelsen joukkueen viestinviejänä. Tässä tulee muutoinkin melkoinen rykelmä miehiä tätä raskasta nousua ylöspäin. Heti Ukkelvuun jälkeen tulevat Tyreberg IF, Tampereen Pyrintö, UK Söderbyn, Hartolan Voima ja UK Hedströmmen. Ja vaikka ensimmäisen osuuden hajonnat ovat kärjen osalta jonkin verran purreetkin, niin pääjoukko kilpailijoista vaeltaa vielä jonosuunnistuksessa. Kaiken kaikkiaanhan tuo valtaisa suunnistajien joukko löi viikon lopun aikana yli 100 000 leimausta rasteilla. Bussi perkele. Ratavalvoja Teuvo Ovaskainen, minkälaisessa maastossa tämänvuotinen Jukolan viesti kilpaillaan? Maasto on monimuotoista. Käsittäen tässä alussa kangasmaastoa, mutta tästä kun nyt suunnistajat etenevät muutaman kilometrin, maastotyyppi muuttuu täysin. Eli voisin sanoa, että tässä on 5 erilaista maastotyyppiä. Minkälaista suunnistustaitoa tämä kilpailu edellyttää? Korkean luokan suunnistustaitoa ja kovaa kuntoa. Minkä tyyppisiä joukkueita sinun mielestäsi tämä Vierumäen maasto suosii? Kyllä se, niin kuin äsken just mainitsin, niin tarkkuutta yleensäkin joukkueen tasaisuuden mukaan. Täällähän juostaan hajontaosuuksia. Millä osuuksilla arvelet ratkaisujen sitten syntyvän? Saattavat syntyä jo tuossa 1-3 osuuksilla. Ensimmäiseen vaihtoon tultaessa Ovaskaisen mielipiteille löytyi katetta, sillä Thunin maailmanmestariveljeksistä Harald oli tehnyt jo lähes 3 minuutin eron perässä tuleviin, kun hän toi Sturla IF:n värit tänne vaihtoalueelle. Norjalaisjoukkueethan eivät tällä kaudella, eivätkä norjalaissuunnistajat yksilökilpailuissakaan ole menestyneet aivan parhaimmalla mahdollisella tavalla, mutta komeasti Harald Thun nyt kiertää tuota
Suomen urheiluopiston urheilukentän juoksurataa, nappaa sieltä sitten toisen osuuden kartan viedäkseen sen tuonne toisen osuuden juoksijalle. Kaiken kaikkiaan kilpailualueelle kerääntyi suunnistajia ja kilpailua seuraamaan tulleita ihmisiä tuollaiset 15–18 000. Ja vielä ei näkynyt muita joukkueita tuolla vaihtoalueella, kun Sturlan kakkososuuden juoksija lähtee metsään. Sillä samanaikaisesti Ockelbo UK:n Mikkel Ingelsson ja Hartolan Voiman Teuvo Slant ovat ensimmäisen osuuden viimeisellä rastilla. Heillä on matkaa tuonne vaihtoalueelle vielä puolisen kilometriä. Ockelbon Ingelsson häviää Tuunille 2 minuuttia 47 sekuntia, mutta Jukolan lain hyvin tuntien kaikki tiesivät, että ratkaisu ei suinkaan vielä näistä minuuteista voi löytyä. Mutta Sturla IF kyllä säilytti tuon ennakkosuosikin asemansa. Onhan sen joukkueessa maailmanmestarijuoksijoita suunnistuksessa liuta. Ja sitten löytyi katsomoon myöskin ääntä, kun hiidenkiertäjien ykkösjoukkueen ensimmäisen osuuden juoksija Jouni Forssell ja hänen takanaan sitten Hartolan Voiman Teuvo Slant tulevat radalle. Viidentenä vaihtoi Anttolan urheilijat ja kuudentena UK Ravinen. 15 joukkuetta vaihtoi 5 minuutin sisällä. Tätä ensimmäistä osuuttahan aina sanotaan karskien miesten osuudeksi. Onko se sitä ja jos on, niin minkä vuoksi? Ehkä siinä tarvitaan vähän sitä remäpäisyyttä varsinkin tuossa alkukiihdytyksessä, että saa hyvät asemat, kun päästään tuonne metsän puolelle. Että siellä on sitten vähän vaikeampi jo päästä letkassa ohittelemaan. Yö on pimennyt ja mennään pimeintä rastiväliä. Ollaan toisella osuudella ja lähestytään parhaillaan 7. rastia. Ja siinä leimaa ensimmäisenä Kalevan rasti ja Timo Alapiha. Heti hänen peränsä tulevat Liedon Parman Harri Virta ja Iisun Markku Heikka. Näin suomalaisjoukkueet ovat kohentaneet kummasti asemiaan. Kangasniemen Taskinen on siinä kuitenkin jo mukana, samoin myöskin Ockelbon Lars Lindgren ja Norjan Aiker UL:n Arnt Jörstad. 8 kilometriä ovat toisen osuuden juoksijat nyt juosseet ja suurin osa ryhmästä kulkee edelleen jonossa.
Jukolan viesti on paljon muutakin kuin urheilutapahtuma. Se muodostaa 1 vuorokaudeksi kullakin kilpailupaikakunnalle oman erityisen kaupunkinsa omine toimintoineen. Näin myös Vierumäelle. Ja se on Gävle 7.25. Norjalaisjoukkue Julla Lie. Eikö olla Keulille menossa justiin? Mua kuvattiin ainakin tuolla ruokapaikalla, kun mulla on herniukka ruokapaikalla tosiaan, nyt mä oon täällä taas. Jos sää oli tänään kilpailulle erittäin suosiollinen, niin Suomen urheiluopisto tarjosi myöskin nautittavat puitteet tällaisen suurtapahtuman läpiviemiselle. Tosin peseytymiselle ei aivan parhaita mahdollisuuksia annettu. Mutta esimerkiksi nukkuminen komeassa kupolihallissa kävi vallan mukavasti. Nämä sisätilat oli varattu ulkomaalaisille vieraille. Uni maittoi kupolihallin toisessa päädyssä, vaikka toisessa päädyssä sitten tämän ajan viimeinen tekniikka seuloi niin väliaikoja kuin loppuaikojakin, jotta tämä 930 joukkueen meno saataisiin sitten oikein lopputuloksin oikeaan järjestykseen. Kaiken kaikkiaan tämän viikonlopun aikana nuo 8000 juoksijaa juoksivat yli 80 000 kilometriä. Siitä nousua oli 2600 kilometriä. Rasteja tämänvuotisessa Jukolassa oli ainoastaan 67. Ja tässä on tilanne toisen osuuden jälkeen. Kalevan rasti on siis johdossa. Toisena on Kouvolan rasti, melkein 3 minuuttia jäljessä. Ja sitten tulee hiidenkiertäjät, 3.26 jäljessä, norjalaisjoukkue Aiker UL, ennen ruotsalaisseuraa Haakkaspoikkanaa. Ja sitten tulee suomalaisjoukkue Liedon Parma jo yli 4 minuuttia Kalevan rastista perässä. Haakkaspoikkana joukkueen kakkosjoukkuekin on 10 parhaan joukossa. Ensimmäisen osuuden jälkeen tilanne oli muuttunut täysin uudeksi. Ja tässä tullaan sitten jo lähelle kolmatta vaihtoa. Kolmannen osuuden viestinviejät ovat viimeisellä rastilla ja kärjessä on Haakabyn joukkue ja osuutta juoksee Per Sandberg. Hänen perässään tulevat muun muassa Ukkelbu ja UK Ravinen. Heidän viestiään vievät Ulla Persson ja Ulle Nobu. Myös Vaajakosken Terä on tässä vaiheessa melko hyvissä asemissa. Viestinviejänä on Jyrki Saarivaara. Terä juoksee tässä näin 5. Näin ollaan sitten jo urheilukentällä ja komea kirja ottamassa Haakabyn Sandberg. Ja Haakaby johtaa siis kolmannen osuuden jälkeen ja Haakabyn johto on puolisen minuuttia. Toisena juoksevan Svakkan US:ään. UK Ravinen on 3. 4. on norjalaisjoukkue Flaktre. Ja 5. tulee siis vaihtoon Vaajakosken Terä. Vaajakosken Terän viestiä kuljettaa siis Jyrki Saarivaara.
Hagaby lähestyy pikkuhiljaa vaihtopistettä. Kuten sanottu, sen johtoon puolisen minuuttia. Ja edellisen osuuden jälkeen Hagaby ei ollut 10 joukossa. Näin se on noussut varsin voimakkaasti ylöspäin ja tämän kolmannen osuuden jälkeen saamme ensimmäisen kerran tuollaisen normaalin tilanteen viestistä, nimittäin tällöin ovat hajontaosuudet menneet tasaan. Jyrki Saarivaara voipuneena urakkansa jälkeen. Vaajakosken Terä on kuitenkin paras suomalaisseura kolmannen osuuden jälkeen. Ja tässä näemme tilanteen. Hagabyn johto, siis tuo puolisen minuuttia ennen Svakkania, UK Ravinen kolmantena ja norjalaisjoukkue Flagtreff neljäntenä. Vaajakosken Terä on hyvin tuntumassa mukana, samoin kuin ruotsalaisjoukkue Ukkelbu OK. Kaleva Rasti on hieman toista minuuttia perässä, kuten myöskin Avesta UK ja Arbuga UK. Iisu on myös mukana hyvin vielä kuvassa. Mutta vain 3 suomalaisjoukkuetta 10 parhaan joukossa. Neljäs osuus on lyhyt osuus, ainoastaan 8,2 kilometriä, kun juoksijat lähtevät rastilta 76 rastille 67. Tuo rastiväli on puolen kilometrin mittainen, on matkaa taitettu jo 7,4 kilometriä, ollaan siis aivan vaihtoalueen tuntumassa. Kangasalan kisana Mikko Toivonen on juossut nopeasti ja tarkasti. Hän on nostanut joukkueensa edellisen vaihdon 12 tilalta nyt kärkeen. Ja suomalaispanostus ei loppunut tähän, sillä pihkaniskojen Rainer Pietilä on suunnistanut myöskin mainiosti ja hän tulee tuolle samaiselle rastille ainoastaan 10 sekuntia Toivosen jälkeen, mutta ottaa aivan erilaisen reitinvalinnan kuin Toivonen tuolle loppuosuudelle. Ehkäpä pojat suunnistivatkin eri hajontaa. Arboga UK ei ole kuitenkaan antanut periksi. Mats Bayard on aivan tuntumassa. Eroa suomalaisjoukkueisiin ei ole kuin minuutin verran. IFK Göteborg nousee myöskin ensimmäisen kerran nyt sitten 10 parhaan joukkoon ja heti sieltä takaa tulee Svakkan UOS, Inge Söderqvist ja näin tasaisena rihmana sitten joukkueita alkaa valua tähän neljännen osuuden kolmanneksi viimeiselle rastille. Aurinko on noussut jo puiden latvojen yläpuolelle, mutta vielä
synkässä aarnikuusikossa oltaessa tarvitaan otsalampun valoa. Nyt kuitenkin UK Avestan Peter Rusén ohittaa siinä suomalaisjoukkueen Kalevan Rastin Pasi Ikosen. Nämä joukkueet ovat tällä hetkellä sijoilla 8 ja 9. Näin tuo puoli kilometriä on taitettu ja Mikko Toivonen on pitänyt johtopaikkansa. Kangasalan kisa siis kärjessä. Mutta ero ei ole suuren suuri. Pihkaniskojen Rainer Pietilä on aivan tuntumassa. Tiedot välittyvät maalialueelle, kun UK Arbokan Mats Pajard leimaa karttansa. Ero on tällä hetkellä suomalaisjoukkueisiin minuutti 24 sekuntia. Ja sieltä tulevat sitten Göteborg ja aivan sen tuntumassa Svakkan US ja Ockelbo. Svakkan US:n Inge Söderqvist oli sikäli epäonninen, että vaikka hän tässä on aivan kärjen tuntumassa, niin joukkueen juoksu hylättiin myöhäisemmässä vaiheessa. Maalialueelle on tulossa melkoinen kirikilpailu Kangasalan kisan ja Pihkaniskojen välillä. Mikko Toivonen ja Rainer Pietilä tulevat aivan peräkkäin vaihtoon, mutta silti Kangasala pitää ykköspaikkansa tässä vaihdossa. Mikko Toivonen nappaa kohta käsinsä uuden kartan ja kiirehtii kohti seuraavaa viestinviejää. Samaan tekee tietysti myöskin Rainer Pietilä. Molemmilla joukkueilla ovat asemat tällä hetkellä mainiot. Suomalaistoiveet korkealla. Saako viimevuotinen Vehkalahden Veikkojen voitto suomalaisjatkoa? Mikko Toivonen. Mikko! Mikko juoksi erinomaisesti. Missä vaiheessa itse olit tietoinen siitä, että olit siirtynyt kilpailujohtoon? Oikeastaan mä tiesin se vasta, kun tulin tuossa loppuviitotusta ja hirveetä raikumista kuului. Ihan yksin meni sieltä Rotkosta tänne asti, että huomasin, että se Rotkon ton puolinen rasti oli mä menin ihan yksin sinne ja muut meni liikaa sinne oikealle. Sinulle ei tullut virheitä matkan aikana? No kyllä semmoista pientä tuli, mutta mitään isompaa kuin ei tullut. Minkälaisiksi arvioisit tuon osuuden, jonka juuri olet selvittänyt? No mulla on ainakin semmoinen käsitys, että sinne laitetaan seurausta yleensä, että on lyhyt, niin huonommat kaverit, että siellä helpommista syntyy kaskaan eroja. Näin vaatimattomia, oikein tosi huippusuunnistajat ovat. No, minkälaiset mahdollisuudet teillä nyt on jatkossa? Kyllä meillä on kovat jätkät lopussa, että on hyvät mahkut.
Seuraavana vaihtoon kiirehtii kolmantena oleva Arbuga UK, jonka viestiä vie Mats Bayard. Joukkue on 1,5 minuuttia kärkijoukkueesta perässä. Sitten lähestyy vaihtoaluetta Vaajakosken Terä, joka on 7. ja Vaajakoski on kärjestä jäljessä 2,5 minuuttia. Viestiä vie Ari Saarivaara. Siellä käytiin koko matkan ajan kovaa taistelua. Veditkö jossakin harhaa? Puolessa välissä meni pari rastiväliä heikosti. Minkälaiset välit ne olivat? Siinä on semmoista risukkoja, pitkittäisiä mäkiä. Välillä meni vino. Huonoa juosta. Miten tuolla metsässä on itse tietoinen tilanteesta? No, kyllähän mä tiesin, että aika kärjessä ollaan, mutta yksin meni melkein koko matka. Ei ollut oikein. Lopussa oli vähän kirja-apua sitten. Pelihän ei missään tapauksessa vielä ole menetetty, koska erot kärjessä ovat pieniä. No, nythän se vasta alkaa tämä suunnistus. Avokallelta, tiheäkkää väliä. Nyt on sitten juostu myös 5. osuus, joka oli runsaat 8 kilometriä pitkä. Ja kuten huomaamme, Kangasalan kisa on säilyttänyt kärkiasemansa. Sillä on minuutti 20 sekunnin johto ennen nousseeseen IFK Göteborgiin. Kalevan Rasti on 3. Ruotsalaisjoukkue Avesta UK 4. Vaajakosken Terä 5. ja kaikki nämä joukkueet ovat 2 minuutin sisällä. Norjalaisjoukkue Flagtreff on 6. sekin vain 2,5 minuuttia Kangasalan perässä. Sitten tulee ruotsalaisjoukkue Haakaspoikkarna. 8. on kohonnut Kouvolan Rasti ja 9. on Almby IK, ruotsalaisjoukkue sekin, joka on kerran voittanut Jukolan Viestin. 10. on Arbuga UK, myöskin Ruotsista. Almby ja Arbuga ovat runsaat 5 minuuttia kärjen jäljessä. Hätämestari Reino Hotti, miten luonnehtisit tätä 6. osuutta? No, tämä poikkeaa jollain tavalla näistä 5 ensimmäisestä osuudesta sillä tavalla, että kilpailijat ei pääse nyt parilla helpolla alkukilometrillä, vaan heidät viedään heti jo pitkällä ykkösvälillä heidät viedään vaikeaan koko ajan kartanlukua vaativaan maaston osaan. Ja myöskään nousut ja huonokulkuisuudet eivät tällä osuudella ole vähissä. Meillähän on sitten kamerat siellä rastivälillä 8.–9. Minkälainen osuus tämä erityisesti on? No se on yksi näitä kilpailun suorastaan ratkaisuvälejä. Siinä on, tai se on tämmöinen karkea reitin valintaväli ensinnä joko suoraan lampien kautta tai sitten oikealta teitä pitkin. Ja luulisinpa, että väsyneet kilpailijat valitsevat mieluummin tiereitin, joka kiertää jonkun verran, mutta jossa säästää nousuja. Tuossa edellisessä vaihdossahan Kangasalan kisa oli johdossa ja sen viestiä kuljettaa nyt tällä 6. osuudella Ilari Grönholm. Myöskin Kalevan Rasti oli noussut aivan tuonne kärkijoukkueiden ryhmään ja viestiä vie Arto Muhonen. Sinä tunnet kummankin kaverin. Minkälaiset miehet ovat he juuri tälle osuudelle? No, paremmin heistä tunnen Ilari Grönholmin ja tästä syystä ehkä veikkaisin Kangasalan puolesta. Tosin näiden poikien perässä on tulossa varsin kovien joukkueiden kavereita sekä Suomesta, Ruotsista että Norjasta. Joko tämänvuotisen Jukolan ratkaisu tapahtuu tälle 6. osuudelle vai säilyykö jännitys loppuun saakka, eli ratkeako voittaja vasta viimeisellä osuudella?
No 6. osuudelle kärki pääsi lähtemään sen verran tiiviisti, että veikkaanpa, että lopullinen ratkaisu jää tälle vielä pitemmälle ja vaativammalle 7. osuudelle. Kuudennen osuuden 8. rastin lähimaisemat tarjoavat suomalaista kesänäkymää parhaimmillaan. Kello on lähestymässä 6 aamulla, kun Kangasalan kisan Ilari Grönholm säntää tämän 11,2 kilometriä mittaisen osuuden 8. rastille. Hän on pitänyt Kangasalan kisan kärjessä. Voimallisesti Ilari Grönholm säntää maastoon ja syystäkin, sillä Kouvolan rastin Kari Ylönen on jatkanut kouvolalaisten hienoa nousua. Rasti on tällä hetkellä jo kakkostilalla. Vaihdossahan joukkue oli 8. Eroa Kangasalan kisaan on tällä hetkellä 58 sekuntia. Suomalaisilla ei kuitenkaan ole varaa rauhalliseen työskentelyyn, sillä vuoden 1981 voittaja Rajamäen Kuravelleista Almby IK on lähettänyt tälle osuudelle Bengt Levinin ja hän on nostanut joukkueensa 9. tilalta 3. Eroa toisena olevaan Kouvolan rastiin on ainoastaan 50 sekuntia. Ja ruotsalaisuhka ei pääty siihen, sillä Avesta UK:n Arne Back on seuraavana. Hän on kuitenkin jo toista minuuttia Bengt Levinistä jäänyt. Sitten tulee Göteborg UK, mutta eroa kärkeen on jo lähes 4 minuuttia. Kilpailijoita odotetaan nyt 9. rastille. Jonne ensimmäisenä saapuu, kuten odottaa sopiikin, Ilari Grönholm. Hän on löytänyt tänne tiensä nopeimmin ja Kangasalan kisan värit ovat edelleenkin johdossa. Hänen takaansa tulee kuitenkin lujaa Kouvolan Rasti ja Kari Ylönen. Näin Kangasalan kisa painuu tuonne painanteeseen ja leimaa siellä lippunsa. Pääsee eteenpäin. Ja nyt Rastille odotellaan Kari Ylöstä. Eikä häntä tarvitse kauaa sinne odottaa. Tässä hän tulee. Ylösen jälkeen on ruotsalaisten vuoro. He ovat säilyttäneet asemansa. Almby tulee 3. Bengt Levinin voimin. Seuraavana joukkueena tuohon kuruun laskeutuu Avesta, jonka viestinviejänä on Arne Back. Avestan jälkeen tuli sitten IFK Göteborg.
Jännitys maalialueella oli tihentymässä, kun 6. osuus oli päättymässä. Onko 2 suomalaisjoukkuetta kärjessä? Tiukka kilpailu on suistanut ainakin Kangasalan kisan kärjestä, sillä Kouvolan Rastin Kari Ylönen askeltaa ensimmäisenä urheilukentälle ja saa siellä kouvolalaisten ja miksei myöskin muiden suomalaisten raikuvat kannustukset. Kouvolan Rastin ankkuriosuudelle lähtee Heikki Peltola. Väsynyt, mutta kuitenkin vauhtinsa mukavasti säilyttänyt Ylönen siivittää itsensä sitten vielä hyvään vauhtiin, kun hänellä on tuonne varsinaiseen vaihtokarsinaan matkaa vielä tuollaiset 200 metriä. Ja näin epävirallinen kello lähti käyntiin siinä ilmoittamaan eroja. Sitten tuleeko sieltä seuraavana Kangasalan kisa vai ovatko ruotsalaisjoukkueet Almby, Avesta, Göteborg pystyneet suomalaisjoukkueen nitistämään. Heikki Peltola, minkälaisin mielin lähdet nyt tuonne ankkuriosuudelle? No parhaani yritän ja tarkkana pitää olla. Ei ole, kyllä mä olen varautunut ihan tähän, että laskelmissa ollaan. Rastit mahdollisimman suoraan löytyy, niin siitähän se menee. Ja siinä vielä Ylösen viimeiset ohjeet Peltolalle. Toisena tulee sitten vaihtoon Almby IK Bengt Levin ja hän lähettää matkaan viime viikon vaihteen Suunto Games-voittajan Jörgen Mortenssonin, joka on Ruotsin maajoukkuesuunnistajia, vaikka häneltä aivan tuollaiset kirkkaimmat menestykset kansainvälisistä suurkilpailuista puuttuvat, niin nyt tiedetään, että Heikki Peltola ja Jörgen Mortensson tulevat käymään kaksinkamppailun tämänvuotisen Jukolan voitosta. Eroa vaihdossa ainoastaan 53 sekuntia Peltolan eduksi. Kangasalan kisa vaihtoi kolmantena. Eroa kärkeen oli minuutti 28 sekuntia. Ja sitten neljäntenä rynnistää Arne Back. Avesta UK:n edustaja tuonne vaihtoalueelle ja hän lähettää ankkurinsa liikkeelle Anders Johanssonin tuonne viimeiselle osuudelle. 2 minuuttia 17 sekuntia jäänyt. Viime hyvä rasti on varmaan ihan tuossa kankaalla, niin se on ihan sellaista tasasta. Mä luin väärinpäin, että missä on Notkelma ja kumppani. Piti etsiä Notkelmasta suppaamaan, eikä se kumppanin päätä. Se tuli ehkä 1,5 minuuttia. Se oli oikeastaan ainoa kunnon pumppu. Mutta peli ei ole vielä menetetty, kaikki on mahdollista. No parempi, siinä on pikkusen perään kuin vähän ennen. Henkisesti paljon parempi. Voi Jukki! Mennyt Jukki! Kör Ja näin kuulimme tuossa vaihtoalueella 2 erilaista suomalaismielipidettä. Heikki Peltola sanoi, että paineita ei synny, vaikka joutuukin ensimmäisenä radalle lähtemään. Ilari Grönholm Kangasalan kisasta oli sitä mieltä, että on parempi päästä altavastaajana tälle viimeiselle ratkaisevalle osuudelle, jolla mittaa on peräti 14,2 kilometriä. Siinä kilpailijat joutuvat kiertämään tuollaisen 3 kilometrin lisälenkin.
Siinä oli karttakuva rastista, jolle nyt menemme. Olemme viimeisen osuuden loppupuolella. Ja kuka sieltä ensimmäisenä saapuukaan kuin Almbyn ankkuri Jörgen Mortensen. Hän on pitänyt todella kiirettä ja ohittanut Heikki Peltolan. Ja näin näyttää siltä, että Jukolan viestissä olisi jälleen käymässä ruotsalaisille hyvin. Nyt kuitenkin odottelemme Heikki Peltolaa saapuvaksi tälle rastille. Suunnistuksessahan kaikki on mahdollista. Vielä tuollaiset minuutin, jopa 1,5 erot eivät välttämättä kovinkaan paljon ratkaise. Mutta Heikki Peltolaa ei näy. Aikaa ehtii kulua minuutti, ehtii kulua toinenkin. Ja kyllä nyt alkaa tuntua siltä, että ruotsalaisen Jörgen Mortenssonin vahvuus on tällä ankkuriosuudella tullut jälleen esiin. Voitto on liukumassa suomalaiskäsistä jälleen Ruotsiin. Vasta 2,5 minuutin kuluttua Heikki Peltola leimaa rastilla ja hänellä alkaa olla melko toivoton tehtävä. Kolmantena rastille tulee IFK Göteborg. Göteborgin ankkuri on Roine Pettersson. Vierymään urheilukentän katsomotilat kuhisivat jännityksestä. Huolimatta hyvistä olosuhteista ylitettiin ratamestareiden laatima ihanneaika kuitenkin runsaalla 15 minuutilla. Se oli osoitus siitä, että tämänvuotisen Jukolan kilpailumaasto oli vaativan raskas. Almby IK:n ankkuri on kuitenkin kestänyt ankkuriosuuden rasitukset hyvin. Vielä viimeiset rastimerkinnät karttaan ja näin alkaa sitten loppuviitoitus. Kouvolan rastin Heikki Peltola on pystynyt hiukan kutistamaan tuota eroa. Sitä on enää tuollaiset vajaa minuutti, mutta matkaa maaliinkin on vain muutama 100 metriä. Peli on menetetty, mutta kakkossija on kuitenkin varmistettu kouvolalaisille. Sieltä sitten saapuu voittajajoukkue Almby jo loppusuoralle ja saa Jukolan viestin sanoman käteensä. Ankkuri Jörgen Mortensson heiluttelee tyytyväisenä käsiään maalisuoralla. Ja tuo sanoma on tänä vuonna osoitettu riemukkaana, metsänraikkaana viestitervehdyksenä maamme kouluikäisten liikunnasta päättäville, muistuttamaan heitä lapsuusvuosina saadun liikkumisen opin ja ilon tärkeydestä. Viestin paras suomalaisjoukkue, toiseksi sijoittuva Kouvolan Rasti, näyttää olevan hyvin tyytyväinen sijoitukseensa koko joukkueen voimalla. Ja syytäkin siihen on. Toiseksi sijoittuminen Jukolan viestissä on aina hieno asia. Kouvolan Rastin joukkueessa juoksivat tänä vuonna Veli Kovanen, Kimmo Hakanen, Esa Nikkanen, Ilkka Peltola, Rauno Vanhalakka, Kari Ylönen ja Heikki Peltola.
Siinä Almby IK:n kaksoisvoittajan ilonpurkaukset ja heiteltävänä siellä ankkuri Jörgen Mortensson. Riemukas kesäyön tapahtuma Suomen urheiluopiston tuntumassa on jälleen tältä vuodelta päättynyt. Ensi vuoden Jukola jo Laitilasta kutsuu. Jukolan viestin lopputulokset. Almby IK voitti ja aika painui yli 9 tunnin. 9 tuntia 10 minuuttia 40 sekuntia. Kouvola Rasti oli siis toinen, vajaa minuutin jäljessä. IFK Göteborg Ruotsista jo yli 6 minuuttia perässä kolmantena. Paras norjalaisjoukkue Flagtreff yli 8 minuuttia jäljessä neljäntenä. Kangasalan kisa viidentenä, Kalevan Rasti kuudentena. Haakkarspoikkana Ruotsista 7. Vaajakosken Terä 8. Tyllinge SK 9. ja Ukkelbu UK 10. Kaksi viimeksi mainittua Ruotsista. 10 parasta joukkuetta siis 13 minuutin sisällä, mutta kun ajatellaan, että matkaa kertyi peräti 80,5 kilometriä ja 2 parhaan joukkueen ero on vajaa minuutti, voidaan todella puhua tämänvuotisen tasaväkisestä kilpailusta. Kaiken kaikkiaanhan 4 suomalaisjoukkuetta sijoittui tuohon 10 parhaan joukkoon. Paras norjalaisjoukkue Flagtreffe oli 4. Ja näihin kesäisiin näkymiin me päätämme lähetyksemme tämän vuoden suuresta kesäisestä kesäyön tapahtumasta Jukolan viestistä. Seuraava vuosi on sitten jo edessä.